suunissaan. Neuvon silmän vasempaan ja 100 oikeaan. Vaivan vasen ja antaa mennä vaan. Hei, hän syntynyt on vauhtikalossaan. Hei, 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 ja bensaa suunissaan. Neuvon silmän vasempaan ja 100 oikeaan. Vaivan vasen ja antaa mennä vaan.
Esa-Pekka Lappi. Well, it is a Finnish top 3 at the end of day 1 at Rally Finland. That's... Oh yeah, absolutely, I'm fluent. Esa-Pekka, you are leading your home event at the end of day 1 here. It's been an incredible day, such a brilliant fight for the win. How are you feeling? Did you expect to be in this position? I'm a bit confused. No, I'm never leading the rally before, so it's a really special place to do it here. Et se eka pätkä ei lähtenyt ihan hyvin ja meni liian safetysti, niin sit piti ruveta yrittää kovempaa ja löytyi hyvä rytmi tänään. Auto pelasi tosi hienosti, niin oli helppo ajaa ja mun mielestä me löydettiin semmonen vauhti, että pystyy aika lailla ajaa koko ajan rajoilla ja se auto oli silti ihan helppo ajaa ja nuotit toimi hyvin, niin mutta sai kyllä puskea, että nämä jätkät tässä vieressä ajaa aika pirun kovaa kanssa, että on aika takki tyhjä tälleen 12 pätkän jälkeen tänään. Tyytyväinen täytyy olla. Ollaan toisen 4.4 perässä Esa-Pekkaan. Mutta meinasin vähän lähteä käsistä se homma jossain kohtaa, kun Esa-Pekka nakotti tasaisesti pohjaa, niin mä ajattelin, että kyllä mäkin nyt yritän tästä yhden pohjan ajaa, mutta Lankamaas meinasi tosiaan tulla sisään autoon, niin mä ajattelin, että ei varmaan ole kauhean kiva yllätys, en mä halua enää näitä, niin vähän rauhoittaa tilannetta ja sitten tehdin vielä virheenkin Äänekoskella. Niin tajusin, että pitää keskittyä suoraviivaisempaan ajamiseen ja sitä kautta yrittää hakea sitä sitten niin kuin parempaa lopputulosta. Hyvä päivä ja hieno fiilis ajaa Suomen yleisön edessä ja kovalla kannustuksella. Että kiitoksia kaikille kannustajille. Neljäs sija tänä vuonna kaksikko Teemu Suninen, Mikko Markkula, Suomi, Finland, tulo. Elämänsä toisessa VRC-rallissa upeasti tänään 4. maaliin. Avaimet aina kakkossijaan, mutta nyt vielä se antaa odottaa. 4. maalissa Teemu Suninen, Mikko Markkula. Neste-rallissa tänä vuonna 3. Juho Hänninen ja Kai Lindström. Toyota Gazoo Racing World Rally Team Toyota Yaris VRC. Congratulations, third place, Juho Hänninen. First time on podium. Ensimmäistä kertaa palkintolavalla. Niin siinä alus vähän jäi, mutta totta kai harmitti vähän maalissa, kun ei se ero ollut iso, mutta kyllä se tästä pikkuhiljaa alkaa tuntua ihan hyvältä. Miten korkealle näin äkkiseltään nyt rankkaat tämän saavutuksen? No, jos edellisen kerran paras on 6, niin onhan se nyt helpostikin laskettuna, niin aika korkealle voi rankata. Otetaan ihan lyhyesti vielä englanniksi ja aplodit väliin. Elfin Evans ja Daniel Barry, M-Sport World Rally Teamin Ford Fiesta VRC:llä palkinto lavalla. Elfin Evans, congratulations, the second place in Finland. It's very good result. Yeah, it is. We had a very difficult Friday with the setup of the car. Obviously, we had no test, and then the rain came, which doesn't suit us so well. And
But then yesterday the sun came out and we really started. Arvoisa yleisö, otetaan vuoden 2017 Suomen MM-rallin Neste Rally Finland 2017 voittajat maalilavalle. He tulevat täältä. Hei, hän syntynyt on vauhtikalossaan. Hei, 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 ja bensaa suunnissaan. Neulan silmän vasempaan ja sataa oikein. Arvoisa yleisö, the winner are Esa-Pekka Lappi, Janne Ferm, Suomi, Finland, Toyota Gazoo Racing World Rally Team, Toyota Yaris VRC World Rally Cup. Kylmät väreet kulkee tällä hetkellä. On hienoja hetkiä. Arvoisa yleisö, rallivoittajat ovat tässä. Ja täältä lämpimät onnittelut. Täällä ollaan korkeimmalla korkealla. Jumala. And same in English. God help. Esa-Pekka, pitkä viikonloppu takana ja vähän sellaista tunteidenkin myrskyaikaa joi siellä, mutta nyt se legendaarinen kysymys, miltä nyt tuntuu? No vähän tärisyttää ja on semmonen äänikin tärisee. Hirmu helpottunut olo ja totta kai tuntuu tosi uskomattomalle ja en mä tiedä. Vetää aika sanattomaksi kyllä. Tuntuu niin erilaisia. Ei ole ikinä kyllä tuntunut tälle, se on varma asia. Mutta kaikki siis positiivista, ei niinku mitään negatiivista. Tiedätkö sä, että tää ei oo viimeinen kerta, kun sä olet ykkönen? Joo, toivottavasti ei. Ja toivottavasti varsinkin täällä ei viimeinen kerta. No käy vähän läpi vielä, miten tämä ralliviikonloppu eteni. Lähdettiin Harjulta ja sitten 3 pitkää kilpailupäivää. No, kilpailu lähti ihan päin perustettä käyntiin, että se meni se torstai aika penkin alle ja sitten nukuttiin yö yli ja nollattiin ja perjantaina vähän se eka pätkä pikkusen liian rauhassa, mutta sit rupesi tuli hyvä rytmi ajamiseen ja ymmärti miten pitää ajaa kovaa ja hyvät nuotit oli ja näin, että siihen jäi semmoinen hyvä fiilis. Annettiin tulla ja sit siirryttiinkin johtoon loppupäivästä ja no sitten mentiin lauantaihin, Jari-Matti rupesi ajaa tosi hyvin, me ei pystytty vastaamaan siihen kyytiin, enkä tiedä olisiko pystytty iltapäivälläkään, mutta sitten valitettavasti Jari-Matille tuli se keskeytys ja sitten sen jälkeen se onkin ollut vaan selviytymistä maaliin. Tänään oli ehkä, tai eilinen iltapäivä oli sitten vaikea, ne 2 pätkää ajaa varmasti ja sitten tänään vielä toiseksi viimeisellä pätkällä tyhmä kun on, rikoi vielä takavanteen, niin rupesi vähän jännittää, onneksi ei mitään muuta hajoa. Not the easiest start for the rally for sure, but then on the Friday we managed to keep a good speed, take the lead. Saturday was not the strongest in the morning, Jari-Matti was too fast, but then he was forced to retire unfortunately and we took the lead and after that it was just surviving to the finish and now the dream came true. And I think there is some part in Toyota team today. Definitely. Arvoisa yleisö, rallivoittaja Esa-Pekka Lappi 2017. Neste Rally Finland 2017. The winner are Esa-Pekka Lappi, Janne Ferm, Suomi, Finland. The Toyota Gazoo Racing World Rally Team, Toyota Yaris World Rally Car. Ja palkinnon jakaa Timo Koivisto, Jyväskylän kaupunginjohtaja. Neulan silmät vasempaan ja sataa oikeaan.